Mutta sitten mennään henkilöautoihin, mitä on niinku YKK, Viku, 8, 9, 10, YT, Kato. 14 siviiliautoakin olen ajanut elämän aikana. Rekkoja olen ajanut 4, 6, 9, 11, 13 rekkaa. Onhan tästä tullut ajettua. Että kyllä jonkinlaista kokemusta pitäisi löytyä. Mutta aloitellaan niillä autoilla, mitä me ollaan omistettu. Toyota Yago. Ikimuistoinen auto. S-tieri. Huomioikaa se, että tämä on auto, mitä mä en ole ajanut. Mulla on jonkinlainen hanssi, koska mä oon ajanut Citroen C1, joka on ihan tismalleen samalta tehtaalta, samalla tekniikalla tullut. Jos tää on niinku se, millä identiteetillä me ajettiin 80 000 kilometriä tuolla Jaakolla, niin mä oon ajanut muutaman kilometrin tällä, vituuttanut edes kilometriä ajaa C1. Mitä nyt mä voin sanoa? Onhan nämä halpoja autoja. Siis tääkin oli 2017 vuoden auto, kun me ostettiin 2019, se oli 7 tonnia. Erona, mikä tässä oli, tässä mitä mä oon ajanut, niin tässä oli Start-Stop-systeemi, mikä ei ollut päällä, koska se itse omistaja ei hirveästi tykännyt käyttää sitä. Ja eihän Start-Stop nyt oikeasti, esim. Missähän puolustusvoimien rekossa ei nyt tietenkään Start-Stoppia ole. Miksi vittuussa ois? Mut 5-lautainen manuaali taas. Mä ehkä tykkäsin enemmänkin Jaakko niin sisusta ja ratista, koska sekin oli, että Jaakossa se ratti oli täysnahkana ja Citroen C1 oli muovinen. Jaakko niin antoi semmoisen yleellisemmän kuvan, että tää oli vähän ehkä semmoinen halpa versio. Mutta ihan hyvä auto. Skoda Octavia. Mä sanoin, että se menee kyllä autossa B-luokkaan. Mä ajoin tuolla toisiksi uusimmalla automaatilla. Ja se voi sanoa, kiihtyy hyvin, tottelee kaasua hyvin. Semmoinen niinku, se oli leasing-auto, niin ihan perkele hyvä leasing-auto, mutta en tiedä uskaltaisinko itse omistaa. Ei mulla hirveästi se, että mä en ole ikinä tankannut tommosta tai muutenkaan oikein päässyt siihen niinku syvemmälle esim. Kulutukseen tai tämmöisten kanssa. Niin mitä mä nyt oon ajanut sitä, niin ihan mukava. Mä sanon samaan kastiin se Hiluksi. Mä en ole ikinä ajanut sitä. Mä en ole tästä sitä vanhempaa versio Hiluksia ajanut, mutta mä oon ajanut tätä. Vittu, mikäköhän koppanen Hilux onkaan. Ihan semmonen sekin mukava, se oli manuaali. Muutenkin se vähän semmonen aikakoulukko, että kun Toyotat on nimenomaan tunnettuja siitä, mikä on jännä, että Jaakon suhteessa Toyota oli parhaimmillaan varustelussa, mutta sitten näissä muissa autoissa Toyotan varustelut on ollut vähän mitä on. Jos muistan oikein, niin se on se 2,4 litrinen dieseli ja 6-vaihteinen. Ihan ok. Silläkään nyt ei ole hirveästi, en muista, pääsinkö mä ikinä ajaa 100 tolla. En varma. Sitten Volvo V70. Mä laitan se A-tieri. Tää oli ensimmäinen auto, mitä mä oon ikinä ajanut. Ensimmäinen auto, mitä mä oon siis ikinä ajanut kortilla, oli tuo, tai niin, luvan kanssa oli Ford Fiesta, mikä mulla muuten puuttuu tästä. Failure. No voi vittu. No sen minäkään nopeasti hommaamassa ottakas. No niin, nyt se on siellä. Mutta tosiaan Volvo C70, se oli se 2,5-litrinen turboautomaatti, mitä mä oon ajanut. Se oli varmaan niinku semmoinen syy, miksi mä rakastuin autoille ja yleensäkin. Ja mä halusin pitkään, että kun mä oon lukiossa, että mä ostan ton. Ainahan mulla olisi ollut varaa siihen ostaa, mutta jotenkin ei vaan ikinä tullut sit ostettua. Mä muistan se, että tähän ehkä liittyy enemmän se, että mun äiti aina nauroi mulle sitä, että mä haluan perheauto. Mitä perhettä tässä on? Se on jumalauta 250 heppaa. Idiot. Se pärjää jotain ikistä hirveää vastaan. Tuolla ei ainakaan hirvikuolemia tuu. No otetaan seuraavaksi itse asiassa hänen ruotsalaisen veljensä, eli Saappi. Paras auto, mitä on ikinä ajanut, hands down. Mä rakastan mun terkkupojalle, joka on lentokonemekanikkona, niin hänellä on tommonen punaisena 2-litrisena pikkuteenä biopowerina, eli E85, ainoa E85, mitä mä oon ikinä ajanut. Semmoiset 175 heppaa, en tiedä kuinka paljon on elämä syönyt varrelta, mutta paras vaihteisto, mitä on ikinä ajanut. Onhan me tuollakin pari kertaa onnistunut tössäyttää, mutta tuolla uskaltaa lähteä. Se on niin kuin monessa manuaalissa, varsinkin kun mennään tuohon uudempaan transporteriin, niin verrattuna siihen, niin siis tämähän oli semmoinen
kunnon kermamunkki. Mutta sitten toinen auto, mikä saa kiitosta vaihteistosta, Nissan Note. Miksi tämä Note menee S-tieri on vaan yksinkertaisesti se, että verrattuna Qashqaihin. Meillä on Qashqaissa 1.6 CVT, ja se Qashqain 1.6 on samaa perhettä kuin Nissan Noten 1.6, mikä on vaan 6 heppaa laiskempi. Kyllä 6 heppaa laiskempi. Et Noteessa se on 110 heppanen ja Qashqaissa se on 116. Ja sekin riippuu kyllä ihan keneltä kysyy, koska jonkun mielestä se on 114, jonkun mielestä 117. Et mä en ole oikein löytänyt siihen sitä lopullista totuutta, että mikä se on se Qashqain heppamäärä. Niissä on Noteessa, ja mikä niin erottuna ehkä Saappiin, niin nämä niin vaihteen vaihtovälit on huomattavasti lyhyemmät, mikä ehkä auttoi kiihityksissä sen verran. Ja yleensäkin vaihteen vaihtoehto ei tarvinnut hirveän pitkään niin miettiä, tai etsiä sitä vaihetta, kun sä vaan vaihoit se, että se oli semmoinen pikku liike, että se meni seuraavalle vaihteelle, niin vähän semmoinen robottimainen se ehkä se vaihteisto, että se niinku tuntui silleen, että se aina meni. Ja tääkin on niinku siitä, että tääkin jaksaa lähteä ykköselle. Tietenkin aina pikkukaasu ei tämmöisessä autossa ehkä haittaa, mutta on piru hyvä auto. Voisin omistaa, mutta kun mä tykkään ehkä enemmän siitä kakkoskoppasen bodykit Noteesta enemmän. Jos mä saisin se bodykit Note ja siihen asennettua tämän vanhemman Noten 1.6, niin ai vittu mikä unelma. Sitten Honda CRX. En ainoa avoauto, mitä on ikinä ajanut. Mä ajoin tämän automaatilla 1.6. Oliko siinä se joku 110 heppaa? Ehkä 5-vaihteinen. Suuri ehkä valitus tohonkin oli se, että no okei, ehkä Noteikin, mikä mä voisin sanoa siis, lisätkää se 1 vaihe. Mulla tuntuu, että vaihteet loppu vähän kesken, että satasella, kun yritti vetää tuolla CRX:llä, niin semmoiset niin kuin 4000 kierrosta. Et se ehkä mä en tykkää, että se olisi huomattavasti, se olisi voinut toimia se 6. vaihe siihen, mutta ei, anteeksi, korjaan. CRX taisi olla itse asiassa 4-vaihteinen automaatti. Et siihenkin se 5. vaihe olisi voinut sittenkin olla hyvä. Se ehkä Noteen verrattuna, että jos Note olisi se 6. vaihteen, niin se ei välttämättä jaksa kovin hyvin se 6. vaihe. Mutta tämä olisi kyllä ihan hyvin voinut saada se 5. vaihteen. Tämä on vanha auto, mikä siis ehkä niin kuin selittää se, että miksi tässä ei ole sitä 5. tai 6. vaihetta. Mä en muista, onko se manuaaliversio tästä niin 5-vaihteinen. Niin se olisi ollut ehkä ihan hyvä. Tämä Saappi oli 6-vaihteinen, mikä sitten taas. Ja mä oon näitä kattonut niin 95 sitten, niin niissä on niin hirveän moni on niitä 5-vaihteisia automaatteja, tai sitten no yleensä ollut se 5-vaihteinen automaatti, että mä en ehkä sitä automaattiversiota halua tästä, kun se 6. vaihe, 6. vaihe tuntuu vähän silleen, että se voisi olla ehkä välityksillä pikkusen erilainen. Mutta CRX menee Ahan. Varmaan tähänkin liittyy se, että tämä oli auto, millä mä lähdin vittuun armeijasta, niin onhan tää nyt sanonut pikkusen legendaarisen maine. Minun uljes ratsuni. Lähettiin vittuun sieltä kaameasta paikasta. Sitten Ford Fiesta. Se, minkä Ford Fiesta minä olen ajanut, sekin kyllä menee ihan A-tieriin, oli tämä EcoBoost, kevyt hybridi. Eli mitä se teki oli se, että alavaihteella niin sähkömoottori avusti moottoria ennen kuin sitten ylemmillä kierroksilla se sähkövälitys katkesi ja se vaihtui siihen turboon. Tämä oli mun autokouluautona. Ja perkelee hyvä. Verrattuna siihen BMW 118 sen, missä se kytkin oli ehkä yksi paskin asia, mitä mä tiedän. Niin tuo Ford Fiesta oli musta yksi parhaimmista autoista, mitä mä oon saanut ikinä ajaa. Ja varsinkin se, että se oli ensimmäinen auto, niin jos mulla olisi ikinä ollut varaa ostaa niin onhan mä Fiestoja kattonut, mutta kun se EcoBoost on kyllä semmonen moottori, että sitä ei kaikille suositella, jos ollenkaan suositellaan, niin ehkä niinku kyllä ne jossain vaiheessa nuokin EcoBoostit tulee ehkä semmoiseksi niinku alle 10 tonnin hintaisiksi. Mut haluaako kukaan niitä enää siinä vaiheessa, niin aika näyttää. Muutenkin tää niinku hintaluokka, no rekkoja nyt ei ota mukaankaan, niin
niin tällä hetkellä niin hintaluokassa se, että mitä mä voisin edes niin unelmoida, niin on ehkä kaikki muut paitsi tuo Octavia. Octaviaankin olisi kyllä varaa, jos ostaa niitä vanhempia koppasia, mutta ei näitä uusia. En mä tiedä, miksi mä edes haluaisin semmoisen uuden. Niissä puuttuu joku karisma, mikä näissä vanhoissa oli. Otetaanpa sitten Ford Transit Custom. Olikohan 8-vaihteinen automaatti, 170 heppaa, se menee P-tieri. Tälläkin mä oon ajanut se 1000 kilometriä, mutta mä muistan se pettymyksen, mikä mulla oli kuljettajakaverini kanssa, kun me katsottiin näitä Transitin ajomoudeja, eikä niissä ollut sporttia tai reisiä. Se oli joku off-road ja snow. Ja tämmöiset, mitkä sääti enemmän sitten tämmöisiä niin normiajoja, että ei ollut tämmöistä. Ja sitten kun kuitenkin oli 4-veto 8-vaihteinen automaatti ja se 170 heppaa, oliko 175 heppaa, niin se oli yllättävän rauhallinen jopa niin kuin kickdownina. Mut ihan varmasti yksi ja parhaimpia pakettiautoja, mitä voisi tällä hetkellä ostaa. Ja jos mä nyt oikeasti saisin myytyä vaikka naapurini sielulla. Vittu. Jos mä saisin vaikka ostettua naapurin sielulla tämmöisen 80 tonnia maksuvan customin, niin en valittaisi. Sitten toinen auto, mikä lähtee, kun painaa kickdownia. Mercedes CLK 500. Auto, minkä meinasin saada, mutta siihen tuli monta mutkaa eteen, enkä mä tiedä, haluaisinko mä tällä hetkellä ees. Että niin verrattuna tuohon Saappiin, niin kyllä mä se Saapi ottaisin mieluummin kuin tämä CLK 500. Se ei ole huono auto. On yllättävän mukava kauppakassi. No, sanoa, että se ei kuulosta mitenkään, mutta jossain niin kuin Iisalmen, Kuopion kokoisissa kaupungeissa, niin tämmöinen 500 SLK olisi aika ehkä pirun hyvä kauppakassi. Se on kaupunkiajossa ihan saatanan kuluttavaa, että mä laitoin tuossa hetkeksi, kun ajoin, niin laitoin se kilometrimittari paljon tankilla pääsee. Mä ajoin 100 metriä, niin mulla hävisi 10 kilometriä siitä mittarista, niin ei ole herkkä nahka sieltä semmoisille ihmisille, jotka tuijottaa kulutusta hullulalla niin kuin minä. Mut voisi olettaa, että CLK 500 on enempää sanonut, mutta ei mulla oikeastaan ole. Kaupunki, siis se niin rennossa ajoissa ihan piruun mukava. Siihen, niin jos tarvii ohitustilanteessa sit nopeutta, niin sitä kyllä riittää. Mutta Mersu on onnistunut saamaan aika perkele hyvän pakkauksen siihen, että on iso moottorina, mutta käyttäytyy aika rennosti. Miksi se ehkä niin CRK alle menee, niin toisin kuin CRK, niin tämä ei ole ehkä suunniteltu. Siis CRK:n mukavuus tuli siinä, että siihen pystyy ajaa melkein 100 mihin tahansa mutkaa, ja se tuntuu, että se auto käyttäytyy piru hyvin. Ja kun tämä on ehkä tämmöinen, niin tämä CRK painautuu SLK:lta paremmin maahan downforcen ansiosta, niin mutta jos mä saisin päättää, niin kyllä mä ehkä minun CLK ostaisi, ettei siinä. Mutta CLK 500 menee A-tieri, oli se kyllä parempi kuin V70 tai Fiesta. Mutta ei tosiaan mene A-tieriin, koska ei ole samanlaista suhdetta. Et suurihan osa näistä S-tieristä on enemmän suhteellinen kuin todellinen totuus. Eikä tämä lista, niin kuin, jos joltain keneltä tahansa muulta kysyisi, niin olisi ihan erilainen lista. Sen mä voin luvata. Mercedes Vito. Tai Viano. Mä oon kyllä ajanut kumpaakin. Se millä Vitolla minä oon ajanut on se Renaultin 1.6 diesel etuvetona. Oli siinä kuitenkin tää Mersun 7-vaihteinen automaattiloota. Hauska. Se on niinku semmonen viimeinen hyvä muisto itsellä armeijasta. Tietenkin siinä oli käsijarru paskana, mutta ei anneta se haittaa. Se on kyllä ehkä A-tierin paras. Jos niinku olisi itselläkin, jos olisi hintaluokassa just ton ajan pitoja, niin voisi ihan hyvin oikeasti ostaakin. Ehkä eniten tykkää siitä, onko se 291S, eikö CDI vai onko se 1.19 CDI, en muista, mutta onko se sprintereitä, niin hyvä pakettiauto, stabiili, kiihtyy se silti paremmin kuin meidän kaskain, mikä tuolla vielä odottaa meitä, niin mutta silleen niinku oishan se voinut olla enemmän, ja ihan varmaan olisi noussut S-tieri, jos olisi ollut se eri kuin se Renaultin moottori, mutta niin.
Tämä on pienin kulutuksen auto, mitä mä oon ikinä sanonut. Tällä mä oon sanonut keskikulutuksen 5,9 litraa, mikä ei välttämättä se Renaultin dieseli ole kovin hyvä. Mutta olin ihan ylpeä. Hirveästihan tuolla ajettiin Kouvola-Kotka väliä. Sitten GLC. Kyllä se Octavia eteen menee, mutta ei Rancity. Siis mä ajoin sen hybridin. Onko se nyt GLC? Eihän se nyt 350 ole. No, ihan sama olkoon. 2-litrainen hybridi, 4-veto. Mä sanoin, että se on matkustajana, varsinkin jos sä niin apuvänkärinä oot, niin oli huomattavasti mukavampi kuin kuljettajana, mutta tossakin oli niin se, mitä mä ajoin, niin se oli kustomoitu sisusta ja oli ehkä oli omasta mielestä osuttu aikanappiin niin sisustusmateriaalin kanssa ja näin, että laatuvaikutelmallahan se on paras auto, missä mä oon ikinä ollut kyydissä. Mutta ajettavuudelta, mä en ehkä sitä Mersun pienestä ratista ja se ei ollut ehkä silleen niinku, oli vähän pettymys. Mä muistan, että mä painoin kerran siellä kaasua ja se ei ollut semmonen niinku, se ei ollut semmonen elämys, mitä mä oletin. Et silleen, että se oli aika hiljainen kiihtyä. Sitä tuntui sillä, että jopa siinä vaiheessa kaska ei olisi kiihtynyt nopeammin kuin tuo. Mä toisaalta en muista, oliko mulla laitettu eco-modi siihen, että pidemmän kauan kautta, ja sitten jos niinku olisi oikeasti alkanut ihan kunnolla säätää itselle, niin voisi olla S-tierillä. Että tuo on varmaan mukautuvi auto tässä koko listalla, että siinä oli kuitenkin kaikki ilmajousisista moottoriohjauksia, mitä sä pystyt vaikuttamaan, niin olisihan se silleen, niin jos miettii, että tuokin GLC maksaa se 50 tonnia ja tuo Rancid 680 tonnia, niin kukaan nyt ei tuota GLCtä mieluummin ottaisi. Toisaalta mitä mä muistan omistajalta kuuleen, niin kallishan tuo oli ylläpitää, että no itse bensat ja sähköt ei varmaan maksanut paljon paskaakaan, mutta siinä sitten suurimmaksi ongelmaksi tuli nämä kaikki huollot, mitkä tuli aina yllättäen. Mutta jos olisi ehkä enemmän saanut ajaa ja ehkä modifikoitua sitä niin kuin alustaa ja moottoriohjausta enemmän omaa ajotyyliin, niin olisi voinut olla parempi, mutta tolleen miten se, niin kuin, se omistajan asetuksilla, niin ei se kovin kummonen ollut. Tämä on ainoa auto, missä me ollaan ikinä ollut, kun on ollut kyydissä, ollut tämä ilmastoidut penkit, jotka en mun muista, ne on ollut kovin tehokkaan. Niin. Each what it is. Sitten Transporter T5. Tästäkin mä oon ajanut sitä takavetoa ja nelivetoa. Kyllä se itse asiassa on Rancid, koska tässä ehkä niin kuin muihin noihin eroihin oli se, että ne oli hauskoja ajaa, että ne oli vähän tommosia niin kuin amispakuja, niin se oli vähän semmoista, niin kuin, niissä oli potkua ja näin, ja se on se 6-vaihteinen manuaali, niin ehkä se tuntui vähän mukavammalle ajaa kuin tuo custom. Ja eihän tuokaan kovin kummonen on, ja monihan noista, mitä mäkin ajoin, niin kuulemma kärsi öljyn kanssa ongelmista, mutta mikäpä vakkilainen ei öljyä söisi. Sitten taas, surkein auto, mitä mä oon ikinä ajanut. Onko? No ei, kyllä se C1 on, mutta mä aluksi oli ihan piru innoissaan tästä autosta, kun mä saan ajaa tätä. Eli Transporter T6. Tässä on se suuri ongelma itsellä oli se, ehkä vähän se, että kun tämä oli manuaali, niin se mitä mä olisin kaivannut taas automaatti, koska mä joudun liikaa miettimään tällä autolla, että miten täällä ajetaan, koska liikennevalot oli aina semmoiset, että jännitti lähteä, koska verrattuna muihin manuaaleihin, niin tämä ei lähtenyt oikein niin kuin hyvin. Mä en usko, että siinä autossa itsessä oli mitään vikaa, että se oli vaan silleen, että pieni apukaasu, niin aina lähti, mutta olisikohan tää ollut niinku Transporterit saattoi olla aina dieselit, mitä mä oon ajanut ikinä ei olihan tuo Hiluxki. No ne 3 oli aina dieselmanuaaleja, mitä mä oon ikinä ajanut. Jos ei rekkoja lasketa, koska se, että rekalla lähtee manuaalipuolella, niin on ihan pikkusen eri asia, koska en ole ikinä saanut rekkaa sammumaan. Paitsi se, se on hyvä, että tajuaa heti, että voi kumota oman väitteensä. No setrokset on setroksia. Ne sammu vaikka vittu keskellä ajoa, jos ne halus. Mutta T6, T7 olisi sit ollut ihan suora kopio tästä customista, että jos mä olisin sitä ajanut, niin mä en tiedä, olisiko mä edes kehannut laittaa sitä tähän listaan, koska se olisi tosiaan ollut melkein sama kuin tuo custom.
T6 oli niin viimeinen tämmönen kunnon transporteri, mikä tehtiin, niin mikä oli ihan omaa sarjaansa. Olihan siis se mikä ehkä niin tuohon T5 verrattuna, niin olihan tuo siis paremmin varusteltu nämä kaikki Apple ja Android TV, kun CarPlayt ja näin, mutta ei ollut jotenkin mun maku. Ja sit se päästara. Qashqai. Ei voi sanoa, että eikö Qashqai menisi mihinkään muuhun. No vittu, kun tässä ei ole... No, laitetaan P-huonoon. Qashqai. Auto, millä ollaan äidin kanssa yhteensä ajettu se 100 000 kilometriä, mutta mä oon ehkä ajanut se 40 000. Auto, mitä mä oon eniten ajanut. Auto, kenen kanssa mulla on ollut kaikista eniten onnea ja epäonnea. Mä kiroan edelleenkin se, että sä jätit mut kerran vittu Mäntsälän motarille. No onneksi siinä oli vaan 2 kilometriä hintsata tonne puuiloon. Mä voin vaan sanoa, että sinä päivänä mäntsäläiset ei ollut onnellisia, että ne päätti ottaa moottorit. Niinhän se on sanonta, että jokaisen tieletkan, tai jokaista tieletkaa johtaa Qashqai. No sinä päivänä onneksi pääsi ajaa tuolta penkan puolelta, kun Pientareen puolelta, että sillä vaan hinattiin tonne Mäntsälään, mutta sitten alkoi kaikuu. Mut auto, mistä on varmaan kaikista eniten hyvää ja pahaa sanottavaa, koska tällä on ajettu Iisalmeen, tällä on ajettu lukioon, tällä on ajettu... No ei varmaan hautajaisiin olla ajettu, mutta ollaan varmaan häihin ajettu. No ei vielä vittu olla niihinkään. Sanotaanko niin, että ongelma ei ollut ehkä Qashqaissa, ongelma oli ehkä meissä omistajissa. Mä veikkaan, että silloin kun Qashqai näki meidät autokaupassa ensimmäistä kertaa, niin se ei olettanut sitä, että se joutuu ajan Uusimaan Mikkelin väliä. Se ei uskonut, että se saisi melkein 1000 kilometriä viikkoon. Jos olisi tiennyt, niin se olisi varmaan tarjonnut jotain dieselvelistään. Niin kuin sanoin, niin monessa mielessä ansaisit S, monessa mielessä ansaisit F:n. Koska siis mikähän tahansa siis, varmaan Sappi ja Notekin olisi tuolla alempana, jos mä omistaisin ne ja mä olisin niin päässyt näkemään myös ne huonot puolet niistä, mutta yleensä tässä tierlistissä on se, että oli ongelma ehkä vähän se tekeminen, että se auto, millä sä oot eniten ajanut, niin voiko se olla ykkösenä, koska siinä vaiheessa sä oot kyllä oletettavasti nähnyt niin hyvät ja huonot puolet siitä. Että sä osaat ehkä tehdä semmoisen korrektiivimman katsauksen näihin asioihin, ja jos mä olisin omistanut itse näistä jokaisen, niin ihan varmaan erilainen lista. Mutta se oli tämmönen lista. Sanokaa mitä olette mieltä. Kyllä mä uskon, että ainakin Saappi-fanit on ihan innoissaan. Laitetaanko mä nyt oikeasti Saappi 93? Sanoinko mä edes ikinä sitä automallia? Mikä Saappi tuo oli? Kyllä mä laitan. Onko Note parempi kuin Jaako? No sillä mä oon ajanut toisin kuin Jaako, että kyllä. Mä en oikeastaan näe siinä niinku mitään, miksi tää ei lista voisi mennä näin. Tässä tuli 40 minuuttia itse materiaali, katsotaan miten mä saan leikattua sitä. Mutta kiitos, kun tykkäätkää, kommentoikaa kaverina. Kertokaa semmoinen niin lyhyen lista, miten te itse... No, ehkä tää on hirveän vaikea tehdä itse tätä listaa, koska tää tosiaan perustuu niihin autoihin, mitä mä oon itse ajanut koko elämäni aikana. Että tää on vähän tämmönen niin henkilökohtaisempi lista, että mä jossain vaiheessa haluaisin tehdä se 10-listan kaikista mun unelma-autoista, saatikaan mun lempiautoista. Ja sillä listalla ihan hirveästi varmaan niin tältä listalta olisi autoja. En jotenkin jaksa uskoa. Mut mietitään mitä elämä tuo tulleessa ja katsotaan mikä seuraava video on. Varmaan Motortowni, mutta tekisi myös tuolta Minecraftia. Mä en oo saanut sitä koko paskaa toimivaan viikkoihin. Eli kiitos kun katsotte, kommentoita ja se on hei hei.